Oletko miettinyt, miten sä voisit säästää vielä enemmän kotipalveluissa tänä vuonna? Kotihandy-sovelluksella voit ansaita koticashia, jolla saat alennuksia kaikista kotipalveluista. Se on todella helppoa, näin se toimii. Avaa Kotihandy-sovellus, valitse haluamasi palvelu, täytä tiedot ja katso, kuinka paljon koticashia saat ostoksestasi. Kun tilaat seuraavan kerran, voit käyttää koticashia alennuksiin ja säästää entistä enemmän. Joten mitä sä vielä odotat? Säästä aikaa ja rahaa tänä vuonna koticashilla. Kerro myös sen perheelle ja ystäville, koska säästäminen, se kannattaa aina.